Paavo Väyrynen, avun lukijat ovat toivoneet sinulta haastattelua Mitä olen oppinut -sarjaan. Nyt kysyn sinulta, mitä olet oppinut? Luulen, että olen oppinut tuntemaan itseni. Ja sen ansiosta olen kyennyt elämään sillä tavalla, että voin olla tyytyväinen, onnellinen. Yhteiskunnallinen vaikuttaminen on minulle elämän tehtävä. Usein kysytään, että milloin aiot jäädä eläkkeelle. Minusta se on outo kysymys. Jos joku on kirjailija tai säveltäjä tai toimii jossakin muussa luovassa työssä, niin ei häneltä kysellä, milloin jäät eläkkeelle. Tällainen elämän tehtävä jatkuu niin kauan kuin elää ja terveyden puolesta kykenee tätä elämäntehtävää täyttämään.